Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuolla on puhuttu, tämä toimittaja Suvi Hautanen toi esille sellaisen asian, että kun haastateltiin RKP:n varapuheenjohtajaa, niin hän sanoi, että ei ole niin kuin ollut periaatteessa mitään ongelmaa suurempaa sen myöskään tässä kummassakaan näissä maahanmuuttoasioissa, eikä tässä toisessa, josta muka kiistä kysymystä yritettiin tehdä. Ja nyt siis se perustui siis se epäluottamus, mikä siellä RKP:ssä oli, tämä varapuheenjohtaja toi esille sen, että se perustui, että Henriksson sanoi, että Orpo ja sitten Purra olivat keskenään neuvotelleet ja sorvanneet tätä paperia ilman RKP:tä. Ja ilmeisesti Henriksson oli kuullut tämän tältä Eva Biaudelta, eli tätä, jonka lempinimeksi jotkut sanoo Biubauksi. Joka tapauksessa niin on tämä nyt jotain ihan hävytöntä, tämä Evan toiminta. Ja siis vaikuttaa siltä, että hän pyrkii johdonmukaisesti sabotoimaan näitä hallitusneuvotteluita, koska ilmeisesti mitään sellaista erikseen neuvottelua ei ole tapahtunut. Eli Orpo ja Purra eivät ole erikseen neuvotelleet tästä paperista, ja mitäspä heillä olisi neuvottelutavaa, kun se paperi oli jo sitten tuli valmiiksi. Ja siellä näissä työryhmissä sitä paperia tehtiin. Eli kyllä aika salakavalalta tämä vaikuttaa, ja näin tämä Suvi Hautanenkin sanoo, että syntyykö hallitusneuvottelun kriisi väärin ymmärryksestä. RKP on Biaudén ja Henrikssonin lausunnot asettuvat outoon valoon. Erikoinen tilanne tässä jo heti. Kuinkahan kauan tämä Eva Biaudén siellä voi olla? Siis mikä ihme tässä nyt on? Miksi Henriksson väkisin tätä henkilöä siellä pitää? Mitkä ovat nämä todelliset syyt? Niitä voi vain arvailla. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, vähän arvaillakin asioita joskus, mutta pääasia, että pohdimme, niin äläpä epäröi, tilaa kanava, eipä maksa mitään ja peukuttakin voi. Kiitos sinulle ja jatketaan. Hei hei!